Tässä 6,70. Anna Best, nimen sai raukkaparka. Hän on suurnalliselta tarhalta. 3 päivää sitten tullut tänne. 3 viikkoa sitten. Anteeksi, 3 viikkoa sitten tullut tänne. Varsin mainio pakka. Eka saa käydä tutustumassa kameraan, että mikä möhkäle se on. Ja joo. Siksi sä noin läheltä käydä hakeessa? Hieno koira, joo. Joo, nyt käydään vähän hakea rohkaisua. Mä tarvitsis saada susta kuvat. The size.